Morjesta, mä oon Pekka GoGo Expressiltä ja mä haluaisin tulla antaa teille tänään yhden hyvän vinkin alkulämmittely. Eli semmonen alkulämmittelyliike, varsinkin silloin jos on meinaat, että teet vähän jalkoja, niin loistava liike siihen treenin alkuun, niin saat vähän lihakset aktiiviseksi, lihakset lämpimiksi ja mahdollisesti saat pikkusen jo sitten sykettä nostettua siihen alkuun. Eli tänään mä haluaisin tulla kertomaan teille askelkyykystä, lähinnä askelkyykkykävelystä. Eli pari hyvää semmoista niksiä, semmoista tärkeitä juttuja muista askelkyykystä on se, että ensin kun lähdetään ottamaan tätä askelta, niin otetaan semmoinen reilu askel tonne eteen. Ei tarvitse olla semmoinen ylipitkä, mutta semmoinen niin kuin reilumpi kuin mitä normaali askel on. Eli otetaan askel tonne eteen ja sen jälkeen pidetään kroppa suorana ja se liike suuntautuu tänne alaspäin. Eli lähdetään tänne menemään ja sitten noustaan ylös. Että ei tehdä sillä tavalla, että otetaan askel eteenpäin, jonka jälkeen lähdetään, tämä paino menee tänne eteen, vaan askel otetaan eteenpäin ja sen jälkeen suoraan alaspäin. Sillä tavalla, että polvi ei pitäisi osua maahan, mutta se voi mennä kuitenkin tosi pohjalle. Ja niin mä voin näyttää tämmöisen esimerkkisuorituksen, miltä se näyttää, kun askelkyykkykävelyä tehdään. Eli tästä lähdetään liikkeelle, laitetaan askel eteen, alaspäin ja sitten jatketaan seuraavaksi. Näin. Pitkä askel, suoraan alaspäin. Ja tällä tavalla kävellään eteenpäin. Meillä olisi täällä Sapeelassa, meillä on tosi hyvät pitkät käytävät, niin tästä voi mennä pitkän pätkän toiseen päähän, kääntyä ja tulla takaisin. Niin tätä kannattaa kokeilla silloin, kun teillä on vaikka jalkapäivä tai haluatte muuten vaan saada jalat aktivoitua hyvin lämpimiksi, niin ehdottomasti suosittelen tätä semmoista alkuvertaa.